Julio! Julio! Täällä! Miten sinä siellä teet? No katso! Jes, sehän on erektio. Minulla ei moista ole koskaan ollut. Minut kastroitin jo pentuna kiveskiertymän vuoksi. Kotipuolessa tämä vaiva piilotettiin nopeasti. Niin, Meksikohan on katolinen maa. Lähimpään Narttuun! Kun mä ajattelenkin ihania, kiimaisia, karvaisia narttuja, niin minä räjähdän! Älä, hyvä ystävä, en halua, että räjähdät. Hei, nyt keksin. Erektiohan on osa psykofyysistä olemustasi. Tehdään näin. Ajattele jotakin tavattoman inhottavaa ja rumaa, jotakin oikein. Kiitos, sir. Sinä pelastit minut. Oli mukava olla avuksi. Voisitko kertoa, mitä ajattelit? Olen kiinnostunut kaikesta psykofyysisestä. Kiitos. Ole hyvä, Julio. Mutta kertoisitko nyt, mitä oikein ajattelit?